Se on morjesta ja hyvää joulua. Tehdään tämmönen vähän jouluspesiaali tavallaan tähän House Flipperiin. Mä en tiedä, nyt tähän tuli joku päivitys ja mä en tiedä, näkyykö se teillä vai onko se vaan mun ruudulla, mutta tää repeilee mulla ainakin todella pahasti. Koitin grafiikka-asetuksia katsoa, mutta niissä pitäisi kaikki olla kunnossa. Mulla tuli kyllä näyttiksenkin uudet ajurit, että se voi johtua ihan siitäkin, mutta toivottavasti se ei näy tällä videolla ainakaan pahasti. Tähän tuli tavallaan joulupäivitys, eli tänne pystyy koristelemaan aika joulusesti paikat, joten mä ajattelin, että jos täältä löytyisi joku työ, missä olisi vaikka joku perhe, niin... Jaha. No hei, otetaan tää. Päästään vähän tekemään varmaan joulusiivousta. Tässä nyt sattuu olemaankin suoraan. Mä ajattelin, että olisi otettu joku tämmönen perustehtävä ja koristeltu sit niinku ekstrana, mutta tämähän on vielä parempi, jos tässä on erikseen tällainen niin sanotusti joulunen homma. Saadaanko me täältä jostain jotain valoja päälle? Aha. Täällä on mitään valoja. Täältä. No joo, aloitetaan tosta ihan vaan joulusiivouksella. Kaiken maailman roskiakin on jätetty aika lailla. Aikamoiset bileet vissiin pystyssä ja oliko se niin, että tän äiti oli tulossa takaisin ja pitäisi saada kaikki tip-top kuntoon. Keräillään ihan kohta noin roskat. Salaatikot ja juomatölkit pois. Todella ärsyttävä repeily mun ruudulla nyt kyllä. Voi kyllä olla itse asiassa, ettei se välttämättä tästä pelin päivityksestä tullut vaan ton näyttiksen ajureista, kun nää oli jotkut tommoset. Nää ei ole mitkään pakolliset näyttispäivitykset, mutta mä heitin ne tohon nyt siltinkin. Koneen tänne jäi jonnekin likaa. Noin, sit katsotaan. Joo, no hän haluukin sinne kaiken maailman joulukuuset sun muuta. Tullaan nettoamaan myöhemmin. Käydään nyt katsomassa muu huone. Nopeasti siitä ikkunat puhtaaksi. Noin. Vessastakin ulos taas, kun joulupukki saapuu. Mitäs täältä löytyy?
Mitäs täälläkin on ikkunat saatu näin huonoa kuntoon? Noin, tois autotalli valmis. Oliks tää nyt valmis? On, laitetaan ovi kiinni. Nyt on muuten pizza maistunut. Ikkunat vielä, kun muistaa. Okei, laitetaan tänne. Noin, eli Snowflake. Enpä nyt tullut kattoneeksi, kumpi se oli. Tulongo. Jatko ne, mihin tämmöset edes tulee seinällä? Okei. Tohon ja... Toi siin täytyy valita. Noin ja... Sängyn päätyy noin. Perataas oikein toi sänkykin hälle nytte. Saa ne päälle muuten kanssa. Saa. Toi meni nyt väärää kohtaa. Olisko se jossain tuolla? Noin, laitetaan päälle. Valot pois. Oi, on hieno. Sitten, tää meillä on nyt edelleen, entäs tänne. Sieltä tuli noin. Mitäs täällä vielä sitten oli? Oliks täällä niinku siivottavaa? Mitäs täältä? Eli täältä päästään pihalle. Pihalle ei oo mitään. Taisi olla tässä nämä huoneet. Sitten lähdetään sitten tänne. Katsotaas. Se piti olla X-llänä. Sitä ei saakaan. Mä olisin sinne halunnut. Sitten laitetaan se sängyn päätyyn. Se nyt täytyy olla tietty punainen, kun on joulu. Laitetaan se sinne pöydälle. Mitä se näillä? Aa, toi vaihtuu. Ei, kyllä tää
Tää on parempi. Näitä piti olla pari. Näitäkään ei saa tonne. Pistettäisikö? Pistettäis tohon oven viereen toinen. No, pistetään tonne toispuol toinen. Ei nyt kauhean hieno näköistä tuo, mutta... Pistetään tommoset... Täällä on jo punaista, niin pistetään vähän tämmöstä sinertävää. Sinertävää sinne. Mihin muuten niitä verhot katos? Aa, niin ne täytyy... Ne täytyy asentaa sinne kanssa. Näitä tuli. Näitä tulee 4. Saataisko me... Mä muutan niitä vielä. Tehdäänkin noin. Ja sit yksi vielä. Tonne. Ja siirretään tää tähän keskelle. Onko ne suunnilleen samalla kohtaa? On kai. Ei ne kyllä ole, mutta ihan sama. Ihan sama. Sitten laitetaan täältä... Oho. Eli sit se on toi. Laitetaan se jollain... eri värillä. Ja laitetaan nämä pidemmät tänne. Tänne väliin. Noin, nyt olisi sekin huone valmiina. Sammutetaan valot sieltä. Hänelle tuli se aivan loistavaan kuntoon. Mutta mites täällä sitten? Haluaisin tähän jonkinnäköisen muutoksen tehdä. Myinkö mä sen just? Aivan sama. Toi tulis tonne. Noin. Pitäisikö tuon mennä tänne niinku... Noin. Siirretään toi hetkeksi tonne ja... Matto tulis tohon. Me saadaan tähän... tähän tota noin... takkapäältä, totta ei nyt siihen voidakka. Mä olin ajatellut, että mä laitan sen joulukuusen siihen, mutta takkahan polttaa sen.
Täällä toi. Täältä laitetaan kunnon tuuhee. Ah, niin tuo tähti tuolla, okei. Okay. Sitten taas. Ja kyllä se joulukuusi täytyy tänne tulla sitten vähän tälleen hassusti. Täytyy olla punainen ja ehkä toi on paras toi vakio. Tässä se tonne telkkari päälle. Tarvitaan niitä kelloja. Eikö se? Vakiovärit nyt vaan on paremmat. Laitas tänne seinälle ja tonne ja laitetaan nyt vähän lisää niitä silti. Muutamat joulukukkaset tänne. Ja menisikö tohon päälle vielä yksi. Mennäis katsoa tuolta. Eikö se mukaan ole toi sitten? Laitaas tohon. Mediumi. Ostetaan niitäkin nyt muutamia kuitenkin siihen. Tommonen ja taas punainen. Vai mihin nää kuuluu? Otetaan niitäkin vähän eri värillä. Päällenne.
joulukuuseen tietty valot päälle. Hetkinen, pitikö noita tulla enemmänkin vielä? 6 yhteensä, okei, laitetaan tonne ja... Mistelinoksa me tarvitaan. Sehän kuuluu. Ei mahdu. Sitten. Mihin se pistetään sitten? Niin kuin se täytyy ollakin katossa. Laitetaan sinne. Hän menee vahtimaan takkaa. Laitetaan se tuohon pöydälle. Mä haluan tehdä tähän vielä sellaisen jutun, että me mennään tänne. Ja me tehdään tänne. Tällainen lumiukko perhe. Näin. Ja tänne me ostetaan vielä. Tällainen jonnekin. Se voi olla vaikka täällä eteisen seinällä. Ja sitten vielä ikkunoiden pesu. Saatiin kiva joulutunnelma. Näitten kotiin tänne. Sammutetaan taas noin valot vielä jostakin. Näin. On joulusiivo tehty, on vähän koristeltu, lahjoja tuotu perheelle. Nyt on kaikkien hyvä käydä joulun viettoon siellä jokaisen omassa kodissa tai mummolassa tai missä olettekin. Joten mä toivotan kaikille oikein hyvää joulua. Se on morjestaan.